Me ollaan täällä Forssan jäähallilla ja tänään päästään testaamaan ringetteen. Mä lupasin mennä tyttöjen treeneihin maaliin, joten nyt katsotaan, että onko meikäläistä ringette maalivahdiksi. Ringette tosiaan mielenkiintoinen laji, sitä ei treenaa kuin pelkät tytöt. Se on jääkiekkoa muistuttava maila, missä on pelkkä tikku, puuttuu lapa ja kiekko on tämmönen muovinen rinkula. Nyt lähdetään katsomaan, että mitenkä ringette oikein onnistuu. Tervetuloa videoon, nyt testataan ringetteen. Onko se vaikeeta? On se aika vaikeeta. Me ollaan Forssassa ja katsotaan mitä tästä oikein tulee. Mua jännittää tosi paljon. Mä otin luistimet mukaan. Mä en oo ringetteen oikeesti, mä en oo ikinä edes livenä nähnyt miten sitä pelataan. Mennään tuonne 8-korttiin päin. Tai itse asiassa sulla on 7, mutta jos haluat tulla moikkaan tyttöjä, koska ei sitten täällä meillä. Moro! Moi! Herra jeestos, te näytte ihan urheilijoita. Pärjääks mä tuolla? Okei. En puke kamat. Katsotaan miten mulle käy. Sulla on täällä omat valmentajat, että... Mahtavaa! Moro! Ensimmäisenä kun mä puen kamat, niin mun täytyy tietää jotain tästä lajista. Onko sä ikinä nähnyt? Pelataan ringetteen. En oo ikinä nähnyt. Mä oon Arla, mä oon E-joukkueen vastuuvalmentaja ja nyt me mennään treeneihin. Okei, no kerro mulle äkkiä, nyt jos pitää niinku minuutissa valmistaa jotenkin ringetestä, mistä siinä on kyse? Älypelistä, vauhdista ja ehkä sellaisesta luovuudesta. Mä otan maalivahdin luistimet, selvä. Kerrasto vai mikä muu kannattaa tänne allella? Aluspuku mikä on. On, mä hokean kokeilla. Mielenkiintoista puuhaa. Sanot jännittää entistä enemmän. Mä oon ihan muitten armoilla. En mä sano näitä kamojakaan pois. Kerro jotain ringetestä. Mitä sitä pelataan? Siinä on ringette-laji. Se on rinkula-laji, jossa taistellaan rinkulasta ja yritetään tehdä maaleja. Mitä tehdään? Maaleja. Esitelkää teidän mailoja. Minkälaisia mailoja teillä on? Mulla on toinen maila, mutta se on tuolla tynnyrissä vielä. No kerro tosta mailasta. Tosta mailasta puuttuu jotain. Ei puu tässä. Tää on vanhasta lätkämailasta. Mulla on ihan ringette-maila. Sama. Ei oo lätkämaila. Nyt alkaa olemaan varusteet niin pikkuhiljaa päällä. Kohta näette ultimaattisen ringette maalivahdin. Ainakin on väärinpäin pärettä. Meillä on täällä ilmiöivä veskari. Paras, mitä on ikinä ehkä nähnyt. Heti meidän veskareiden jälkeen. Kuka meinaa tehdä mulle tänään maali? Kaikki! Ei pidä paikkaa, kun on paljon yhdentää. 1, 2, 3. Käykää kalassa! Aina menee munanpataan. Siimat solmussa, muistimet puussa. Sisu pastille pyöreiden suussa. Vain ota salassa, tää on parasta. Mitä voi tehdä housut jalassa? Ja käykää kalassa. Käykää kalassa. Käykää kalassa. Ytimet poissa, puvut sormessa. Tervelillä taimatonne. Ei oo saalista vieläkään haavissa. Kalakilpailussa pikana maa. Mikä ringetes on parasta? Hyökkääminen. Kauan sä oot harrastanut? 6 vuotta. Huhu, sulla oli jäätäviä kyniä. Mikä ringetes on parasta? Joukkue. Kauan sä oot harrastanut? 6 vuotta. Mikä ringetes on parasta? Kaverit. Mikä ringetes on vaikeinta? En mä tiedä. Kaikki. Mun mielestä ihan kaikki. Häviättekö se ikinä? Ei. Sen näkee. Ystimet pohjassa, puput sormessa. Virvelillä taimatongella. Ei oo saalista vieläkään haavissa. Kalakilpailussa pikana maalis. Kuinka moni ei oo tehnyt mulle vielä maalia? 1. Noniin. Ja veskari. 1 ja veskari. Aika hyvä oo. Ei oo kaikki tehnyt vielä. Puoli tuntia reenejä takana. On tää hieno laji. Tytöt on ihan sairaan vikkeliä. Tää on ihan erilainen kuin jääkiekko. Ringette maailmankartalle. Kaikki tytöt on tehnyt maali. Tehdään rankkarit molempiin päihin niin, että pistetään täällä päässä veskari ihan munkkikahville
Ja tuolla päässä tehdään näyttäviä laukauksia. Onnistuuko? Oikeesti? Yes, hyvä. Seuraavaksi ottaa vähän rankkareita. Katsotaan montako mulle tarttuu. Alisa, kokeileko sieltä jalkojen välistä? Siis niinku sitä harhauden. Joo. Harhauden tästä tänne. Joo. Mustat lasit naamalla mun on kuljettava. Nyt kadulla perässä Ja siellä on. Nyt ois sit tarjolla. Tilaa ois Eevi. Käytä. Kuinka helppoa nyt tulee. Ja kato. Tullaan hitaasti, näyttävästi. Ja ja torjuntaa, come on! Ja mikä torjunta! Noniin. Senni hassuttaa. Oh my, mikä torjunta! Oona hassuttaa. Hei, veskari tietää teidän kaikki kikat. Noniin Pella, anna mennä. Emma hassuttaa. Näin. Etukulma oli. Sieltä. Hyvä Elina. Ui. Hyvä Elle. Ja Aava hassuttaa. Oi! Tuuletus! Ja pomminvarma lähestyminen. Ja pujut! Kommentointia veskaritoiminnasta. Yllättävää, siis pallopelisilmää on. Että on mä kamalampaakin toimintaa nähnyt ensikertalaisilta. Niin kuin näkyy, hiki virtaa. Tuossa vielä valmentajan näkökulmasta. Mikä sun mielestä on ringetessä parasta? Joukkueen henki ja joukkueen pelaaminen. No mikä tässä ringetessä on vaikeinta? Ei oikeastaan mikään. Vihellyksestä luistele täysillä siniviivalle ja siitä mahaliuku. Mä oon Senniä ja mä oon D-joukkueen kapteeni. Mikä sun mielestä ringetessä on kaikista hauskinta? Kaverit. Sulla oli hulluja kikkoja tuolla noin, niin mikä on niinku kikkojen salaisuus? Monta kertaa viikossa reenaat? 3 ehkä. Ja kauan sä oot harrastanut tätä lajia? 7 vuotta. 7 vuotta. Tää oli mun ensimmäinen kerta. Näyttäkää teidän ringette tuuletus äkkiä, kun jääkone tulee. Elo pidä! Nyt arvostellaan meikäläisen maalivahtisuorituksia. Mikä oli MP? Aika huono. Leikataan. Kuvaile vähän, mikälainen oli maalivahtina. Ekaksi kerraksi ihan hyvä, mutta... Joo, hyvä. Tää on rakentava palaute ilmeisesti. 1–10. 10, 3. 10! Oi, se pääsee videolle. Hyvä. Yllättävän hyvä. Ihan hyvä, mutta mun vetoihin sä olit ihan huono. Ne meni sisään. No mä annoin vähän, tulee hyvä mieli sullekin, kun pari päästin. Ihan hyvät. Aika huono. Hyvä huono. Mä tykkään enemmän susta. Miksi sä suosittelet ringetteen jollekin tytölle, joka katsoo tätä videoa? Täältä saa paljon kavereita ja tää on tosi kivaa, vauhdikasta ja mikä on sen parempaa kuin se, että sä joukkueena pääset tekemään onnistumisia. Pelatkaa ringetteä. Tai säpää, ehkä enemmän säpää, mutta pelatkaa ringetteä. Hyvä laji, oikeasti hauskaa ja mikä sen parempaa on hyvässä porukassa pelata ja tehdä. Tilaa kanava ja ehdot alas, mitä seuraavaksi kokeillaan.